Pakettiautoni renkaisiin kohdistuu paljon enemmän kilometrejä ja painavampia lasteja kuin normiautojen renkaisiin. Siksi mä käytän paljon energiaa löytääkseni vahvat renkaat, joilla on mukava ajaa ja jotka on turvalliset loppuun asti lakien mukaan. Matala pyörimisvastus polttoainekustannuksia vähentämään ja kaiken päälle vielä luontoa silmällä pitäen kestävä. Ja kyllä, sellaisia renkaita on sekä kesä- että talvirenkaissa.